jotenkin mäkielillä olleen. Tässä ollaan tuonne Kiilin kanavaan sulle lähestymisalueelle ja Pekka tuossa Styyräälle. Ja keli on mitä kesäisin ja paikalla on Euroopan tosi suuri rekatta menossa. Että joutaa vähän purkelehtiin. Mulla on siinä kapeikossa tuossa. Niin. Joo, nyt se alkaa tuosta. Seitsemän päivää vuorokautta ollut makkaraa. Ei oo, kun oli kantarelleja ja korvasieniä ja kaiken näköisiä paprikoita. Mutta se näytti niin makkaralta ja maistui niin makkaralta. No hämätön makkara totesi, että teille maistuu. Lämpöhanarille on tapahtunut. En minä tiedä, se on varmaan tota... Upotettiin. Vietiin se varmaan... painekammio, jota sinne siellä on. Se köpi vieni, eikö tuo kypä. Ja se kypä on aikunut tehdä niistä niin nuo sortsit. Joko lähdetään? Pirkkihanarista, joo. No niin, lähdetään. Okei. Okay.